Kyllä, että se on pelillä paskannettavakin. Ai. Sinne ne vaan suklaapökälle tipahtelee. Nämä on vaan näitä elämän tosiasioita. Välillä joutuu paskantamaan. Tämä on tosi TV:tä. Parhaimmillaan. Siellä on nyt tämä... Nyt on öljypohja laatettu. Oli sillä kaverilla... Oli sillä yhdellä islamilaisella kaverilla tämä laitettavana ja se on kuin uusi perkele tämä pohja nyt. Se on pesty jossain pehkessä ja tuota niin... Sitten on hitsattu tikillä. Tikillä hitsattu tämä. Siitä on tikillä vedetty. Tuonnekin on tehty pikku paikkas ja tuota... On tosi hyvä. Tämä on niin paljon paremmassa kunnossa tämä pohja muuten, niin nyt kun se on puhas. Kun... Ja tämä, tästä näkkätä. Siitä tuli tosi hyvä ja... Kyllä sitä tullaa kuin ammattimies tekee. Tässä on ennen niin näitä... Ennen korjannut näitä pohjia tällä tavalla ja hyvää tuli kyllä. Ei sitten varmasti ei voida tämä pohja. Ja kyllä se tämä pohja pitää sen, kyllä se tämä pohja pitää sen paikalle laittoa. Siellä on kuitenkin yksi semmoinen kolohu siinä pohjassa ja sitten siinä on vaan se kemiallinen metalli vielä, niin kyllä se tämä täytyy laittaa, tämä on niin hyvä nyt, että niin varma homma. Tämä on tuikko siihen ja se on sillä sipuli. Ja samalla vaihtaa siihen sen venttiilikopan tiivisteen, niin se on siinä. 5x5. Se on silloin siinä ja sitten minä vien sen katastuksessa. Sitäkkihän multa vielä kysellään jatkoa, että reinnanko minä vielä. Tai sitten reinnanko, mitenkä minä reinnan talavella. Niin tuota... Sekin on aika monta kertaa, niin mä käyty jo läpi nämä reinnuhmat, että miten reinattaa ja milloin ja... Tuota, nää, että... Jos minä niinku yleensäkin olen sanonut, että se on elämäntapa, niin mitä se silloin tarkoittaa? Tarkoittaako se nyt sitä, että kun talvi tullaan sitten, että multa kädet ja jalat häviää kokonaan pois? Minä makkaan kuin tukki ja se kengät ja hippi tullaan mulle syöttämään munkkeja, että niinkö se menee se talvi sitten? Että se on tosiaan niin monesti on käyty jo läpi se, ne reinnuhommat, että tota... Että kyllä ne näyttää vielä kyselevän. Vielä kyselevän, niin pitää tästä lähteä nyt, että minä otan nyt käytäntöön tämmöseen... Niin kuin silloin sen potturadiossakin kyseltiin silloin joskus, niin otetaan se toistaminen nyt käytäntöön. Se toimii ehkä parhaiten sitten, että toistellaan nyt sitä sitten toistaminen käyttöön tuo se tota... Näin. Mitäs muuta? Tosiaan salilla tullut käytyä joka päivä ja... Siellä on tullut otettua juoksumattoa aeroppista ja tuota, näin poispäin ja välilläkään lenkillä ja sillä. Mitäs muuta? Tosiaan tullut joka päivä tullut tuota salilla käytyä ja tuota, siellä tullut juoksumatolla juostua ja sitten punttireeniä pieleen ja näin poispäin ja silloin tällöin kyllä. Ja sitten tullaan silloin tällä vielä lenkillä käytyä ihan tuolla pihalla ja näin. Joo, se on tiistaa päivä. Mitäs tässä on muuta? Tosiaan niin tuota... Salilla tullaan käytyä joka päivä ja tuota... Siellä tullaan juoksumattoa otettua ja... Punttireeniä ja näin ja... Joskus tullaan sitten ihan pihallekin juostua ja näin ja... Talvella varmaan tullut sitä jääkiekkoa kanssa mukaan ja näin poispäin. Tiistaipäivän mietteitä tässä on. Tosiaan salilla tullut käytyä joka päivä. Joka päivä ja... Tuota... Siellä tullut juoksumatolla juostua ja... Tuota... Punttireeni on sitten ja... Lenkillä tullut välillä pihalla käytyä ja...
jääkiekko on tullut sitä paremman talavilla kasan mukaan siihen ja näin poispäin. Joo, tässä on tiistaipäivä miettitä tuossa. Salilla tullut tosiaan käytyä joka päivä ja juoksumattoa ja juostua siellä ja punttireiniä ja näin poispäin. Ja talavilla varmasti jääkiekkokin tullut mukaan siihen. Noin. Joo niin, ja katsotaanpas tuohon postia sitten heti perään. Hei pottukoira. Olen seurannut videotasi jo pitkään. Arvostan suuresti, että olet urheilullinen persona. Itsekin pidän urheilusta. Käyn lenkillä 3 kertaa viikossa ja 2 kertaa salilla. Lähetin kirjeen mukana Kotkan kuvaan. Toivottavasti pidät siitä. Olen sen itse tehnyt. Terveisin Jaakoppi Turu. 26V. 26-vuotias Jaakoppi Turusta. Terveisiä Jaakobille. Joo, onpa nätti. Onpa hieno Kotkan kuva. Tuo voisi jopa periaatteessa semmosen johonkin pikkukehyksellä, että tuo on niin hieno. Hieno Kotka Jaakoppi. Tuo kyllä tullut johonkin seinälle, kun minä tuossa sen laitan. Laitan tänne tuonne tuo Kotka. Tuonne ja... Ehdottomasti mennään seinälle. Kirjeitä niin. Tiellä on tosiaan tämä on tosiaan täällä tätä fanipostia ja tiellä on sitten näitä, kelle pitäisi niitä tarroja vielä lähettää, kunhan minä en suo niitä, mutta iso laatikko on tuota postia. Ja tiellähän mulla on tätä fanikrääse. Tässä on yksi tämmönen, tiellä on kaikkea mitä on tullut, kortsuja, figuureita, mitä täällä onkaan kaikki. Rullalaahtoja. Siellä on vaikka minkälaista. Auvoman perrejä. Terve. Ei, ei. Minä olen tämmönen mies. Minä olen tämmönen mies. No niin. Mitä sitä muuta? Tosiaan niin tullut joka päivä käytyä salilla ja siellä tullut juoksumatto otettua ja punttireiniä ja talvella varmaan jääkiekkokin tullut sitä mukaan tuli näin pois päin. En muista onko sanonut tuota, mutta pitää se muistaa, mutta onpahan nyt sanottu ainakin, että kaikki tietää tuo jutu. Yrittäpäs Brunolta. Bruno! Ei. No elää nuole sitä mikkiä. Bruno. Kuka tullaan? Tullaanko Rasmo? Kuka tullaan? Mulle tullut aina välillä viestiä. Tää koko vuoden ajan on tullut näitä samoja viestiä, että me ilmoitetaan sinusta niin sossu, että sinä saat niinku lahjoituksena rahoja YouTubesta ja mistä suankin, niin ilmoittakke. Ja todennäköisesti on ilmoittanutkin jo, niin minun puolesta sinne saat, ketkä haluaa, niin sinne saa ilmoitella niin paljon kuin haluaa, kun minä en ole edelleenkään sen kyseisen laitoksen asiakas, niin niin paljon kuin sielu sietää, niin sinne vuo. Ja toinen on sitten, että verottajalle. No verottajallekin, mutta ilmoitella niin paljon kuin haluatta, että ne ei paljon minun perisiseen vaikuta mitä sinne joku kukki haluaa ilmoitella, että ensinnäkin nuo, sanotaan nyt ensinnäkin nuo minun fanituotteet, niin nuo minun fanituotteet, niin niissähän ei rahaa kierrä, että se Päihinen, että hän rahastaa ne, se ottaa ne sitä rahat, niistä mitä se myypi niitä minun tuotteita,
Ja se myös maksaa verot niistä. Ja se silloin tällöin lähettää mulle siitä hyvästä niin lippiksiä ja paatoja ja mitä lähettääkin, mutta en minä siitä mitään rahana edes ota. Elikkä tavallaan tämä kierrittää näin, että elikkä tavallaan siinäkin tämä homma kierrittää, että fanit ostaa niitä tuotteita, ketkä ostaakin. Ja sitten minä otan sieltä niitä tuotteita siitä hyvästä, joita minä tuon ja annan faneille. Onpahan tämäkin nyt sanottu, kun jotkut älykääpiöt nyt luullut, että minä tiennän niistä vittu miljoonan rahaa vuodessa ja vittu. Niin pakko se on tuokki sanoa, kun jotkut älykääpiöt luullut, että minä tien niilläkin miljoonia ja vittu tiennää satana miljoona vuosia. Minä yli otan vittu verot siellä, kun se nyt meni. Niin ilmoittakee mua verottajalle, ilmoittakee verottajalle sossu vittu, ilmoittakee minne haluatte. Ne ei vaikuta minun tekemisiin yhtä mitenkään. Ja perkelee ilmoittakee vaikka sille kengättömälle hipille, ihan kelle vua. No mitään merkitystä. Ja syytteitä jos haluaa nostaa, niin sinne vaan jonon perään. Sinne vaan jonon perään, että kyllä sinne mahtuu, niin lueskellaan sitten yhdessä niitä syyttämisjättämispäätöksiä tässä aina. Mikäs tässä lämpimikseen aina? Aina lukke niitä kirjeitä, että eihän sinä sen kummosempaa. Vittua, kun työ edes lähetetään mulle niitä viestiä, että mihinkä työ aiotte ilmoittaa, kun sen kun ilmoitatte. Jos työ haluatte jonnekin ilmoittaa, niin sen kun ilmoitatte. Ilmoitatte ja mutta kannattaa ennen sitä ennenkään tietää sen, niin aatella niillä pikkusilla rusinoilla siellä piässä, joka siellä heilahtaa nyt sen kaksi kertaa tunnissa sen rusina toiselta puolen toiselle puolen pietä. Riippuen siitä, että montako munkkia nyt on syönyt, että soppiko se sillä sokerisessa se mun rusinan liikkuma, niin tuomisen kannattaisi miettiä ja sitten vasta toimia. Näin. Nyt ilmoitettu verottajalle, kun on tehnyt miljoonaa. Nyt ilmoitettu verottajalle. Nyt nostetaan siitä. Nyt ilmoitettu verottajalle. Nyt laitetaan kultainen öljypohja sitten paikalle ja saatana. Saatana. Ei vittu. Kultainen öljypohja laitetaan seuraavaksi sitten ja saatana sitten. Sittenpä passoo ajella kuule perkele. Samalla värjettiin tuossa pallit. Pallit multa kultaisessa kanssa ja kylläpä niillä passoo naija. Naijannuilla. Kylläpä siinä passoo kuule hölökytellä kannikkaan, kun kultaiset pallit niin naputtaa kannikkataan vasten, kun takkoa pään naipi, niin